Keittiö on ehdottomasti talon sydän, ainakin mun mielestä. Täällä on hyvänäköistä tummaa pintaa. Ja yksi asia, mikä pitää aina tsekata, se on liesi. Hyvänäköinen induktio, paljon tilaa uunissa. Ja sitten, tästä mä oon niin kateellinen. Viinikaappi, mihin mulla ei ole varaa. Se on lukossa? Mä tiesin, että mä oon tulossa. Ruokaa löytyy, eli kohta asukkaat on selkeästi täällä. Täältä löytyy oleskelutila, ajaa ruusuja ja kaikkea. Kiva näköistä samuttia tuolla, missä voisit hengata. Mutta mä luulen, että tää pöytä tulee olemaan tänään eniten käytössä, koska tässä on 12 tuolia, ruokapöytä, vajaa tunti, asukkaat on kaikki täällä keskustelemassa sen ympärillä tärkeistä asioista tutustumassa toisensa. Makuuhuone. Hopea, hyvännäköinen ja kattokaa tätä lattiaa. Jos alkaa vähän väsyttää, ai. Tai silleen, että on jotkut bileet tai jotain, niin tiedätkö, sit voi jäädä ne nukkuu ihan silleen, ai taas ajan kiinni, mä menen. Tämä tapahtuu joka kerta. No se väliin. Mennään katsomaan toi kylppäri. Kylppäri on jokaisen miehen ja naisen tärkein väline, koska siellä hoidetaan henkilökohtaista hygieniaa. Ja tila on ainakin paljon enemmän kuin viime vuonna. Mustaa pintaa, suihku ja täällä, jossain siellä, siellä on piilotettu kamera. Me nähdään se, mutta asukkaat ei tietenkään tiedä sitä, koska he eivät sitä näe. Vessa, se pyhiin, minne mennään sitten niitä syntejä sovittelemaan. Istutaan tässä, pyydetään mustalla WC-paperilla, jota muuten käytetään maailman hienoimmissa hotelleissa. Makuuhuone numero 2. Kultaa, ruskeita. Asukkaat saavat itse valita, mihin makuuhuoneeseen istuvat ja asettuvat. Mä ainakin saanko jäädä tänne nukkumaan. Nähtävästi en luule, että tässä alkaa olla kiire, koska asukkaat on jo tänne matkalla. Ei todellakaan enää paljon aikaa. Päiväkirjahuone, paikka, jossa aina selitetään kaikki murheet ja surut ja ilot ja kaikki mahdolliset muutkin. Sinne voi mennä itkemään, sinne voi mennä pummaamaan myös jotain Big Brotherilta, jos niikseen tulee. Ja katsokaa tätä kultaista tuolia. Tässä on kiva oleskella. Sitten tonne voi vilkutella, että voi kun mua väsyttää. Mutta mua ei kyllä nyt väsytä yhtään. Ja seuraavaksi. Tossa on kamera, jota ei näe, mutta siellä se on. Varsinkin jos sohvalla tapahtuu jotain kiinnostavaa, niin silloin se on kaikista parasta. Mutta mennään ulos saman tien. Ulkona nimittäin tapahtuu kaikkea mahdollista. Siellä voi istuskella hyvännäköisissä ryhmissä, harrastaa yhteislaulua, syödä, juoda, tehdä kivoja hetkiä. Ja täällä on mun suosikki nimittäin paljon. Paljon tänä vuonna, tosi upean näköinen, tässä on nämä kivetykset. Se on muuten tosi syvä. Mä luulen, että nyt tulee olla aika paljon hommaa, kun ne rupeaa täyttää paljon tosta pikkuhiljaa. Sitten sauna. Ai. Se on iso tänä vuonna ja sieltä näkyy joka puolelle. Tänne mahtuu 3 yhtä aikaa, vaikka suihkuukin. Mennään sitten peremmälle. Tässä voi siis suihkutella ja sitten sauna. Vieläkö sä oot täällä? Joka on meidän alkaa erävasta huomenna, ei mitään kiirettä niitä sieltä. Etenkin kuumiin paikkoihin ei yhtään. Mutta ymmärräthän sä sen, että tänne on ihan just tulossa ihmisiä, että sä voit tänne jäädä. Ei me saa tänne jäädä. Jaas. No kai se on lähettävä mun tekekässäkin. Me laitetaan jotain muuta päälle, se näyttää valta. Kuulemmitteinen sauna muuten. Ekoilua, totta kai. Mutta nyt on aika se, että 12 uutta BP-asukkia ottaa kohta tämän talon haltuun. Jannella tai minulla ei ole mitään asiaa tänne enää, koska tämä on uusien asukkaiden yksityisaluetta. Kenestä heistä tulee sun suosikki ja kuka astuu talon ensimmäisenä ihan kohta?